Mä luin kolumnin siitä, kuinka joku toimittaja oli kirjoittanut siis kommentin siitä, kuinka media, medialla on nyt tässä Trumpin suhteen niin tutkiskelun paikka, ja hän niin yleisesti ottaa viitta siihen, että ollaan, niin kuin media on puolueellinen. Ja tämä on tietysti Yhdysvalloissa selvä asia, kukaan ei millään lailla yritä kiistää sitä, että Yhdysvalloissa media ei olisi jakaantunut. Siellä on oikeistomedia ja vasemmistomedia tai liberaalimedia, demokraattimedia, miksi sitä nyt halutaan ikinä kutsua, joka selvästi ottaa aina demokraattien puolen. Ja sitten tämä, oikeistomedia ottaa aina näkökulman. Ja Suomessa taas mediakenttä toimii eri, eri tavalla. Suomessa ei ole tämmöistä selkeää jakoa siis valtamediassa. Meillä on totta kai puoluelehdistö, jossa on, jossa on siis vaikka Suomen uutiset ja kansanuutiset, ja jossain vaiheessa oli vihreä lanka, ei ole enää. Joku vitsaili, että ei tarvi, koska, <laughs> koska on yleisradio. Mutta siis, anyway, niin kun meillä on selkeä puolueen mutta sitten tämä niin, niin sanottu valtamedia, niin ei se edusta mitään, se, niin se ei ota niin selkeästi puolta. Ainakin näin niin kuin halutaan asia ilmasta. Mutta jos me ajatellaan nyt vaikka iltapäivälehtiä, iltasanomat, iltalehti, niin on niistä vaikea sanoa, että mihin suuntaan ne nyt olisi varsinaisesti kallellaan. Ne lehdet myy, ne on, ne on kallellaan myyntiin. Se mikä myy, niin se, sellaisesta tehdään juttuja. No, mutta siis tässä on niinku tavallaan kaksi eri tapaa. Eli, eli tämä niinku yhdysvaltalainen tapa, jossa selvästi otetaan puoli, ja sitten suomalainen tapa, jossa ainakin pyritään olla ottamatta puolta. Ja nyt kysymys, niin kun se mielenkiintoinen kysymys on tässä, että kumpi näistä on parempi tapa, nimittäin kumpikaan ei ole mitenkään niin sanotusti oikea, kumpikaan ei ole laiton tai laillinen, siis toisin kuin ihmiset ehkä usein kuvittelee, niin lehdistöllä, tiedotusvälineillä ei ole mitään velvollisuutta olla puolueeton. Ne saa olla puolueettomia, jos ne haluaa. Ja se on tietenkin uskottavuuskysymys, että jos rakentaa brändiä, ja haluaa sen olevan uskottava, niin yksi aika olennainen tekijä on se, että pyrkii neutraaliuteen. Mutta ei sellaisia mitään, mitään niin lakia, joka velvoittaisi. Tietysti journalistin ohjeet velvoittaa sellaiseen, mutta nekin on niin kuin, ei niihin ei ole pakko sitoutua. Okei, okay. eli siis kumpi näistä malleista, tämä niin sanottu yhdysvaltalainen malli, jossa se tehdään katsojalle ja kuuntelijalle ikään kuin selväksi, että mitä mieltä ollaan ja millä puolella seisotaan, vai tämä suomalainen malli, jossa Yritetään ikään kuin äh, olla ottamatta puolta. Ja näissä on molemmissa hyviä ja huonoja puolia. Esimerkiksi tämä Yhdysvaltojen tapa, jossa otetaan puoli, se on jollain lailla rehellinen. Eli kuluttaja tietää, että okei, okay, Fox News, se on myönteinen kanava, joten osaan suhteuttaa kaiken sieltä tulevan informaation sitä tietoa vasten. E ja vastaavasti siihen on taas demokraattimyönteinen kanava ja niin edelleen. Ja sitten taas Suomessa, kun tämmöistä selkeää puolenottoa ei ole, niin oletus on, että, että sieltä, sieltä, tulee niin kuin puolueetonta neutraalia tietoa, mutta sitten jos se epäonnistuu, niin, niin, se on huomattavasti isompi ongelma kuin se, että oltaisiin alun sitouduttu johonkin, esimerkiksi puoluekantaan. Ja tota, Mun täytyy sanoa, että mä oon siis puhunut toimittajien kanssa, tunnen tietenkin niitä paljon, niin on olemassa ikään kuin kaksi eri tapaa suhtautua mediaan. Mun oma lähtökohta on se, että journalismin tehtävä on pyrkiä välittämään, sanotaan näin, pyrkiä kertomaan maailma sellaisena kuin se on. Journalismin tehtävä ei ole yrittää ajaa jotakin tiettyä yhteiskunnallista kehityskulkua jonkun toisen kustannuksella. Journalismille, ikään kuin sanotaan, tai journalistille, pitäisi olla yksi hailee, mihin suuntaan maailma kehittyy. Aivan sama, se ei kiinnosta, kiinnostaa ainoastaan kertoa, mihin se kehittyy, minkälainen se on. Ja sitten on toinen koulukunta, joka ajattelee, että okei, se on pääsääntöisesti noin, mutta on kuitenkin olemassa niin sanottu hyvä kehityssuunta. Se ajatus on niin jotakin sellainen, että ja me ollaan niin kuin tultu huonosta ja kuljetaan kohti parempaa. Jos ajatellaan historiaa, niin vaikka nyt sitten vähemmistöjen asema, naisten asema, Yhdysvalloissa orjuus ja, ja niin edelleen. Siis demokratia kehittynyt siis Ranskan vallankumouksesta ja ajatellaan, että ennen sitä esimerkiksi yhteiskunnalliset yhteiskunta oli huonompi. Eli meillä on niin kuin, me kuljetaan koko ajan kohti parempaa. Tämä on se ajatus. Ja nyt sitten taantumukselliset ajatukset olisivat sellaisia, joissa mentäisikin taaksepäin. Eli esimerkiksi vaikka sanotaan nyt sitten, että aborttikysymys on hyvä, eli mm, jos joku ehdottaisi, että, että naisilta poistettaisiin aborttioikeus, niin kuin Yhdysvalloissa aika moni ehdottaakin, ja Suomessakin kenties joku, niin ajatuksena on, että tämä on väärä suunta. Tämmöistä ei saa ehdottaa, koska se ei ole oikein. Me, olemme, me oltiin siellä Semmoinen oli joskus kiellettyä, mutta nyt me ollaan menossa tohon suuntaan, jossa se ei ole kiellettyä, ja kaikki tämmöinen olisi paluuta väärään suuntaan. Ja nyt jos niin kun journalisti omaksuu tämän ajattelutavan, niin silloin se automaattisesti ajattelee, että tämmöiset ajatukset, jotka vie yhteiskuntaa väärään suuntaan sinne, mistä tultiin, niin ne, ei, niitä ei niin mielellään suosita, kun taas sitten suositaan niitä semmoisia, Progressiivisia uusia eteenpäin ja kehitystä, niin kehitystä puoltavia eh, mielipiteitä ja näkemyksiä. Ja mä myönnän, että, että siis journalisteissa on vaikka kuinka paljon ihmisiä, jotka ajattelee näin. Mä en itse ajattele, pyrin olemaan ajattelematta näin. Eh, ja tietenkin tämän ajattelutavan ilmiselvä ongelma on se, että kuka päättää siitä, mikä on hyvä. Millä perusteella journalistin on oikeus päättää siitä, että tämä ja tämä yhteiskunnallinen kehityskulku ei olekaan sopivaa ja joku muu taas on? Ee, siinä, siinä journalisti tulee ikään kuin samalla aktivistiksi. Herää niin kysymys, että, että miksi sä sitten menet politiikkaan? Jos sä kerran haluat viedä yhteiskuntaa juuri tuohon suuntaan, mutta et missään nimessä tuohon suuntaan, niin miksi sä sitten politiikassa mukana? Ee, Tämä on niin kuin, mun oma ajatus, ja tiedän, että on journalistit, jotka toisella tavalla. Heilläkin on siihen omat niin argumenttinsa kyllä, ja korostan, että ei, ei ole olemassa mitään lakia, joka määrää, että sen pitää olla jollain tietyllä tavalla. Ö, yhtä hyvin voi, voi ajatella näin, niin kuin, että, että minä taistelen sellaisen yhteiskunnan puolesta, joka menee tuohon suuntaan, ja omassa journalismissani minä sitä toteutan. Sitten on tämän tiedotusvälineen, ajatellaan, että olisi tämmöinen toimittaja, joka ajattelee näin niin se on sen tiedotusvälineen tehtävä ikään kuin päättää, että haluaako se pitää palkkalistoillaan tällaista ihmistä vai ei. Ja me voidaan, puoluelehdistö on tietenkin tämmöinen, joka niin kuin ajaa yhteiskuntaa johonkin tiettyyn suuntaan, ja puolueen, sillä puolueella on äänen kannattaja, joka sitten toimii vain tietenkin puolueelle siis tämän äänen kannattajansa etua palvellen. Ja tähän väliin mahtuu kaikenlaista. Meillä on Reuters tai AP, Associated Press, joka siis on erittäin niin kuin neutraalia uutisointia, raportoi asioista sellaisinaan. Ää, ja hyvin vaikea olisi sieltä löytää mitään niin kuin mielipiteitä tai kannanottoja. Ja sitten meillä on toisessa äärilaidassa Fox News, CNN, Suomen uutiset, kansanuutiset, ja siihen väliin mahtuu niin kuin kaikenlaista. Ja nythän niin kuin valtalehdistössä, semmosissakin lehdissä, jotka on sitoutumattomia, iltalehti, iltasanomat ja niin poispäin, siellä kuitenkin on mielipidekirjoituksia. Siellä on tietysti lukijoiden mielipidekirjoituksia, mutta myös toimittajien mielipidekirjoituksia. Ja nämä on kolumneja ää, tai näkökulmia, kannanottoja. Ja totta kai toimittajilla on niin kuin omia mielipiteitä. Se on vapaassa maassa sallittua. Ja si silloin kun toimittaja tämän kirjoittaa, niin hän irtaantuu siitä ajatuksesta, että hän yrittäisi olla puolueeton. Ja totta sitten on tietysti mahdollista, että hän ei irtaannut sitä ajatuksesta edes silloin, kun tekee journalistista työtä erotuksena tästä hänen mielipiteellisestä työstään, eli kolumnien kirjoittamisesta. Ja Yhdysvalloissahan tämä on jollain lailla ehkä tehty fiksummin tämä ero. Eli jos on puhtaasti uutistoimittaja, niin ei koskaan kirjoita. Mitään mielipiteellisiä kommentteja. Ja sitten erikseen on niin kuin siihen erikoistuneet ihmiset, jotka ottaa kantaa ja kommentoi oikeastaan koko ajan kaikkea. Mutta he taas vastaavasti sitten koskaan tee uutisia. Ole niin toimittajia siinä mielessä. Tämä on itse asiassa aika, aika niin kuin hyvä jako jollain lailla. Suomessa siinä voi tulla ongelmaksi se, että ei yksinkertaisesti riitä ihmisiä. Ja toimittajat monesti on aika hyvin perillä asioista, he, he, on, he osaavat kirjoittaa, joten on niin kuin luontevaa, että toimittaja myös kirjoittaa sitten näkökulmallisia juttuja.